Me toimitaan Seinäjoella, koska täällä on yhteen hiileen puhaltamisen tyyli ja tekemisen meininki. Meille tärkeintä on kova halu menestyä ja auttaa muita yrityksiä menestymään. Seinäjoki siksi, että täällä on palvelut ja markkinat lähellä, vaikka mihkä ilman suuntaan pyyhkäsi. Meillä on tosi korkea työmoraali, eikä me jäädä murehtimaan maailman kovuutta. Jos mä saisin kuvailla Seinäjokea yhdellä sanalla, niin se sana olisi lämmin.